Moro! Tänään vuorossa Vinegar Syndrome Black Friday Unboxing. Paketti saapui juuri tänään, joten isketään kimppuun. Okei, let's dig in. Tällainen pienen pieni satsi, mutta ei mikä tahansa satsi. Ensimmäisenä. The Films of Doris Wishman. The Moonlight Years. Toinen Doris Wishman kokoelma Akfolta. Vielä puuttuu kolmas. Ehkä tässä myöhemmin tulee sekin hommattua. Akfan ja Something Weirdin julkaisu. Ilmeisesti ihan kovaa kamaa. Odotan innolla. Sitten toinen Agfa-julkaisu. Fuck the Devil ja Fuck the Devil 2. The Return of Fucker. Saksalaista Underground Shot on videohorroria. Näyttää juuri meikäläisen kamalta. Tietenkin tämä täytyy napata. Ja hieno slipcover. Ja sitten It's Vinegar ja Schizoid ja X-Ray. Tupla julkaisu ja 4K:na. Slasher, come on. Schizoid löytyi vastikään 88 Filmsin julkaisuna. Myin pois tämän takia. Vinegarilta Slaughterhouse Rock ja Hard Rock Zombies. Tämä oli Blu-ray. Slaughterhouse Rockin ehkä olen joskus nähnyt. Ja jälleen kerran hieno slipari. Kasari slasher, rock'n'roll slashereita. Viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisempänä, Texas Chainsaw Massacre 2. 4K. Hienoinen slipcovereineen. Jälleen yksi julkaisu TCM2 hyllyyn. Mahtavaa. Mielestäni tämä olisi saanut olla tässä kovakantisen sliparin kantana, mutta tämäkin menee. Noin. Sellaiset hillityt Black Friday-ostokset Vinegar Syndromeilta. Paljon jäi hommaamatta. Täytyy tässä ehkä joulun jälkeen tehdä uusi tilaus. Mutta mitä sinä hommasit Vinegarin Black Friday-alennuksista? Pistä kommenttia, tykkää, subscribe ja me näemme ehkä vielä
tämän vuoden puolella. Moro!